Ja Hietanen viedään kahville. Paatkolavaara, tyhjä maali Ritamäellä, mutta jopa puolustaa Tuppurainen Ritamäen pois. Ja sitten mennään toista päätyä kohtiin. Lahti syöttää, Hänni käy 1-3 vasta hyökkäyksestä. Onpa tapahtumia. Markus Hännikäinen etukulmasta kiekko sisään. Ensin aivan huippupaikka toisessa päädyssä, tyhjä maali edessä. Pelikanssi ei onnistu, mutta JYP rokottaa ja rokottaa kyllä tässä erässä kovalla prosentilla. Voisi sanoa, että kolmesta tekopaikasta JYP on 2 maalia tehnyt tähän.